5, 4, 3, 2, 1. Mennään. Ei voi olla kun täys. Nyt kyllä voi hypätä. Niin voi. Ota pois. Vähän turhankin paljon. No joo. On sit ihan vitun liukas. Niin no. Täys on. Ja pyöreä vaan se. Vähän tiukemmalta näyttää. Sinne vaan. Ja vasen loiva. Täys on. Oikeeta lähtee ehkä vähän tiukempi kuin äsken. Ei oo siellä vaan. Ja oikeeta. Juu. Loiva on, loiva on. Ja vasen vähän tiukempi. Joo. Samanlainen vaan se. Loiva. Pito vaihtelee ihan hirveesti. Joo. Onko Niin täys vielä? sitten. En tiedä, oikeeta lähtee. Oikee on. Yli ja vasenta. Nyt voi hypätä. Ei. Mä sidoin vähän siihen. Joo. Ja oikeeta loivalta näyttää. Ja risteys vasen. Siitä. Kolmio. Vasenta. Ja sit tulee huomio tiukka oikein pihan läpi. Sietävä. On piirretty tosi tiukka. Olipas ihan vitun tiukka. Varmaan vasen pyöree. Voi olla tiukempikin. On tiukka. Ja oikeeta. Loiva. Ja oikeeta. Ja sen jälkeen vasen. Voi vähän kirratakin. Joo, ja vasen pyöree ylös. Kirraa loppu. Ei joo, sinne vaan. Ja oikeeta. Ja siitä risteys oikee. Hyvin kääntyy. Ja vasenta. Loiva, loiva on. Oikeeta ja vasen loiva. Ja nyt voi vähän tiukempi olla, mutta ei oo tiukka. Siellä vaan, sinne vaan. Ja oikeeta. Tiukempi, mutta ei oo tiukka. Yli. Meniskö suoraan? Joo, varmaan joo. Ja sitten tiukempi vasen tosta. Ei oo. Ja oikeeta. Nyt voi ei me kyllä suoraan. Ja huomio nypyltä oikein. Niin tää on tää vasen ja tiukka oikein. Ja tiukka oikein sinne. Toiseen suuntaan paikka. Juu. Ja oikeeta. Ja vasenta. Loiva. Vähän joo. Ja nyt on pyöreämpi oikein. Hyvä, sinne vaan. Ja vasenta tiukempi. Rauha, rauha. Hyvä. Huppista. Oli vähän liki. Juu. Ja oikeeta. Lähti peräaltasi Joo. oikees. Siinä on vähän. Ihan hyvä, että sidottiin. Juu. Vittu kun hyppäs sieltä ja vasenta. Ja yli. Ja lähtee kyllä johinkin. Oikee, tiukempi. Kirraa.
ja vasenta. Täys. Ja oikeeta. Kirraa vähän. Joo, ja vasen samanlainen. On tiukempi. Kirraa loppu. Jatkuu vasen tiukka. Hyvä. Kai se vähän täyttä menee yli ja sit lähtee varmaan oikealle. Joo, tiukempi tommonen pyörä. Aukee loppuun. Ja vasenta lähtee. Enää. Joo, ja vasen tiukempi siitä. Pyöreä silti. Joo, ja oikee. Ja oikeeta lähtee. Loivalta näyttää. Ja yli. Ja vasenta. Varmaan vähän tiukempi. Ai. Mutta ei oo tiukka varmaan silti. Joo, ja varmaan samanlainen. Joo, sinne vaan. Nyt mä sitosin kyllä vähän taas. Ei vittu. Joo, ja oikeeta tiukempi. Ei ole. Ja vasenta ja nyt en tiedä. Oikeeta lähtee. Ja vasenta lähtee tuota. Kirraa vähän. Kirraa. Ja oikeeta lähtee. Onko tiukempi? Vähän Ei jo. oo paljon. Ei oo. Ja samanlainen vaan se. Ja oikeeta nyt. Joo. Jatkuu. Nyt en sano kyllä mitään paljonko. Menee täyttä varmaan, mutta otetaan vähän pois. Ja varmaan samanlainen. Kun ei kulje enempää, niin ei kulje. Huomio Kallio molemmin puolin tietä, vasen oikee. Just. Yli vaan. Nyt vasen vähän tosta pokkaa. Paljonko? Ei vittu yhtään. Ja suorat maaliin. Ja sit tiukempi vasen. Ei oo siis piirretty mihinkään, mutta lähtee vasen.